Eli kyseessä on vuoden 2021 Volkswagen E-Up. Ja tässä siis nytten alkoi tuossa ajussa kuulumaan tuolta repsikan takasivuikkunan suunnasta ääntä. Ja sitten rupesin tutkimaan, että mistä se ääni mahdollisesti tuli. Niin täällä on siis tää ikkuna heiluu ja antaa ajaessa ääntä. Ja se heiluu sen takia, että sarana on. Ja katsotaan täältä sisältä, eli tästä se niinku kanssa noin liikkuu. Eli nyt kurkkaa tänne saranan suuntaan, eli rauttaa täältä yläkautta ikkunaa ja katsoo, niin tuolla näkyy tommonen saranan tassu, mikä on niinku ilmeisesti liimaus pettänyt tosta ikkunan puolelta. Eli ihan ajossa. Mitään osumaa tähän ei ole tullut, että ihan ajossa vaan rupesi kuulumaan sitä ääntä. Ja niin liimaus on niinku irronnut. Eli kyseessä lienee jonkin asteinen valmistusvirhe ilmeisesti, että